Bismillahirrahmanirrahim. Ollaan saavuttu Lemmenjoen kansallispuistoon. Kello on mitä? 1:30. 1:30. Ja 2. Ollaan matkalla lähimpään telttapaikkaan. Inshallah leiriydytään siihen yöksi. Ja eikö se ole niin, että jokainen hieno seikkailu alkaa niin kuin Fajrista? kyllä, Fajr rukoillaan. Ja täällä on ihan pro. ei siinä, niin palaamme huomenna. Huomenna asiaan. La ilaha illallah. Bismillah. Hienosti. Bismillah. Sitten oksia kanssa. Hei, avaat sä veli sitä räppänää sieltä ylhäältä. Vedä siitä narusta. Mistä narusta? Tästä? Siitä. Itteni päin. Joo, alas vaan. Onks nää vähän liian paljon? Ihan täydet vaan. On musta pienempää risuksia. Haluatko Mahmud samalla kertoa vähän mikä tilanne ja vähän päivän kuulumiset? No saavuttiin tänne Lemmenjoen kansallispuistoon. Ja Muurahaisjärvi vai mikä täällä? niin. Hyvä, että päästiin tänne. Vai lampi? 500 metrin suunnistus. Hyvin epäselvä lähtöisesti teoton pystytys, joka sitten saatiin onnistuneesti. Ja saman tien niin risuja hakemaan. Sitten ei välitetty hirveästi nyt kansallispuiston säännöstä, mutta ajateltiin, että ei jäädä kiinni ja tässä palo turvallisesti. Niin. Kyllä mä tuumisin, että aikamoisia tulistelijoita. Kiitos. Nyt aika hyvin se lähtee. Ja huomenna on tarkoitus sit lähteä vaeltamaan. Joo. Siinä on syy, miksi Jähjä on niinku saanut sen eräjärma-patchin. Kyllä, tässä on todiste. Vain Mikaelin vuoksi. Mikael olisi kääntynyt haudassa muuta. Tää on aika hyvä vehje. Mistä sä oot ostanut? Teemu. Temu Pakko mainostaa Teemun tulusrautaa. Näytäs miten hyvin lähtee. Kyllä tossa riittää. Aika monet tulet saa varmasti tehtyä jo. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Fatwood oli. Joo. Aika hyvä kyllä. Kokonaan fatwoodia. Subhanallah. Tuoksu on hyvä. Mutta jatketaan. Ja missäs tuolla noin? Okei, palkkio. Moi kiinni. Aina joo. Se vaan niinku mä menen etsin jotain makeeta. Niinku himastakin, jos ei oo mitään. Mulla on tosi outo niinku tilanne hetki. Tässä mulla on niinku saunan kanssa, mulla on pakko saada saunan jälkeen jotain niinku kylmää tietsä makeet juomaa. Limuu tai mehua tai jotain. Jos mä en saa nyt, mä oon tosi ahdistunut. Mä oon tehnyt niin paljon sitä. Ei tänäkään saakkaa tällä, tietsä, sillä niinku näin. Ees tohon, et sit se on vaikka. Joo, siis mä ostan niinku armeijassa jo aikoina. Sä et ollut vaan käyttää. En oo hirveästi joo. Miten muuta äijät ootte nyt? Mitä te valinnut teille isommat nimet? Askelet, joo, väsyttää paljon vähemmän. Jakallaan fire.
Meni sinne syksyllä sitten syysapulaiset. Sitten alkoi ja sitten alkoi kivasti ja näin. Sitten siellä oli yksi siellä oli se myyntipäällikkö, sellainen nainen, joka niinku kolkkasi mut tosi mukavasti, hirveästi mut oli oikein silleen. Jotenkin silleen. Niin heinäkuu oli tosi kuiva, vissi elokuuskin oli aika kuivaa. Joo, ja se kiersi on ihan Wow. jos sä otat, niin mä en ota. Äijät! Mikä tässä nyt on? Onko se mennyt solmu? Se on mennyt, kato, jotenkin. Siinähän on 2 tommosta niinku. Onks tää niinku tahallaan? En mä usko, että se Ei me tahallaan. nyt ruveta tätä. Fiksailemaan. Tässä tuntee itsensä... Mikä se on Indiana Jones? Kerrohan miksi sä sieltä yksin tuut. Kerrohan miksi sä sieltä yksin tuut. Mulla jäi GoPro ja vaellussauvat toiselle puolelle, niin piti vielä käydä hakemaan. Sä tuut kyllä vauhilla sieltä. Tää meni kyllä paremmin tää takastulo. Intiaani Joonas. Sitten mä tajusin tän. Itse asiassa se ylti tuollakin. Se piti se perä kääntää. Niin joo. Nyt ollaan täällä hienoilla paikoilla ja nyt päästy. Tosi tyyntä. Kaunista. Oho. Oho. Ei vitsi. On tää kyllä nyt niin kuin Lemmenjoen pisteet nous kyllä, niin nyt ne löyty. Nyt ne löyty. Lempi kansallispuisto.
Videossa ei vaan mikään näytä koskaan yhtä hienolta kuin... Hyvin koski katsottiin, että vesi jauhannut tätä kallioa. Niin. Jatkuvasti ja... Se varmaan vuosi vuodelta vähän muokkaa tota. Joo. Mut tääkin vissi talvella, eihän tää jäädy ollenkaan. Ei. Eli on tosi kylmä. Erämaassa sit lähdetään painelle tosta vaan kompassisuuntaan ja tonne noin. Mitäs kuulostaa tää suunnitelma? Ei. Ei sovi. Ei sovi. Ei. Pysytään vanhassa suunnitelmassa. Mikä se on? Mennään. Eikö erämaassa? Mennään Mennään tonne. tonne erämaahan, niin sitten kato. Mikäs se Matti Ravados? Taukopaikalle tai telttailupaikalle. Eli ei erämaahan siis. Ei suoraan tästä. Huomenna sitten. Oot sä vähän vähän kiireellä? Kiireen erämaahan. Ja niin kauan. Tässä on odotettu. Kyllä me keretään sinne. Inshallah. Eikö mä laitan nopea hijabin päälle? Mä tiedän, että mä oon komea. Kiva kuvaa. Kato heti tuota kaunista. Mä lepään vielä niin kauan, kun tee on täysin valmis. On se kumminkin duunis käy ehkä liikkuu sen 8000 askelta päivässä maks. Se on hyvä määrä. Ja sit periaatteessa vaan löybaa himassa loppupäin, niin on se vähän ero tähän. Aika hyvin 80 sisällä ulos. Teltan pystytystä. Sisällä joo. Okei, sitten niin tarvitsis lisää kiiloja. Mä heitin ne sinne just... Minne? On siinä pussin sisällä, siinä ison pussin, just siinä. Ja vielä toisenkin pussin. Niin noita Ai niin joo. pistetään huvissa. Joo. Niihin se saatiin. Ja siinä saa myös vähän niinku volyymi tonne sisälle, tiedätkö? Totta. Se on kiva. Mä luulen joo. Teillä esitys menossa. Mä juoksin kovempaa. Aika iso lauma näinkin on. Ja siinä. Hämsä siinä. Täällä on puistossa. Tauot. Pitää paikoillaan vaellussauvoja, koska ne saattaa pelkää niitä. Tule! Vitsin nössöpössöt. Aika nopea noikin juoksee kyllä. Haluatko sä vähän esiintyä meille? Mä luulen joo. Tää on yksi Juoksukilpailu. Mä juoksin kovempaa. Wow. Aika iso lauma näetkin on. Ja siinä. Täällä on näitä kullankaivajien muisto tämmösiä kuvia ja täällä kaikki hyvin, keitellään teetä. Täällä on tää maailman pohjoisin kirjasto. Joo, mä laitan vaan tosta. Maailman pohjoisin kirjasto, maailman kaukaisin kirjasto. ذهب. Naam, dhahabun ma hadha Lapin kulta. Lapin kulta. ذهب اللبلاند الفي. Joo, oli se ihan toista siellä Hettapalaksia, kun oli niinku 22 astetta, tiiätkö? Sitten oli aurinkoa ja se tuuli on vaan semmonen kiva viileä. Alhamdulillah. Tää on kyllä kaunis paikka. Siellä Hamza tekee wuduuta ja just rukoiltiin Jahjan kanssa. Kaikki hyvin täällä Lapissa. Luonnollisissa elinolosuhteissa. Se on ad-dub. Ad-dubbe. Bismillah. Sanokaa joku pikku sana tässä, mikä on päivän epistola ja missä ollaan ja mihin päin lähdössä. Joo, eli tonne Oahu, noin autiotuvalle, tarkoitus kävellä, niin tänään, niin joskus se joku 18 kilometriä, niin aika rankka tulee olemaan ja siinä on niinku sitten
muutamakin pikku niinku joen kautta puron liity sitten. Joo. Ja sitten se iso huiputus, Morgomoja, vai mikä viipus. Morgan Ja viipi. täällä oltiin yö tosiaan tossa. Tää oli tää, sanokaas nyt, Lemmenjoen, Morgamojan Kultala. Kultala, Joo, kyllä. Eli tää on tää ihan tosi ensimmäisiä kullanhuudontapaikkoja, minne on perustettu sitten. Tää oli ihan alkuperäinen toi tossa. Mutta tästä lähdetään. Tää on pitkä laulu ja oikeesti hauska. Sitten lopussa se menee sen luolaan. Siinä näkee ero. Ruska ja... Käydään olla nimeä nyt. Tästä menee meidän reitti. Kaivinkone ali. Vanhat kultamaat. Itse vielä ränniin. Laitetaan. Toimiskohan toi enää? Tai noin. Käy jo. Semmonen. Nähtiin kun puu kaatuu. Ihan sattumalta osu meidän eteen. Jep, onneksi ei ollut tuossa alla. Tässä polulla. Ensimmäinen kullanlöytöpaikka Lemmenjoella. No niin, nyt mennään. Onko tää pellit auki? Mä en tiedä. Sinne syttyy. Nyt lämpenee tupa. Täällä on pääsärkyinen kylmissään oleva vaeltaja. No niin. Mut onneksi on tää meidän niinku Eräjorma. Dubbel Kebir, The Big Bear. Bear Grylski on peloissaan tästä kaverista. The man, the myth, the legend, the bear. Ylistä vaan vielä lisää. Mulle tuli muuten tosi, tosta kullasta tuli mieleen noita koruista, mitä tuossa oli. Tuossa on tosi kauniit koruja. Meni näyttämään, että meni sinne kahlaamaan, mutta oli liian syvää. Niin No niin. rinkkojen kanssa ei ollut mitään mahdollisuutta. Ei muuta kuin uusi suunnitelma. Uusi suunnitelma on nyt sitten, että jätetään se Oahujoki ja Härkäkoskelle ja sitten valloitetaan se joenkielinen ja sitten sieltä jostain takaspäin. Joo. Joskus pitää tehdä vaikeita päätöksiä.
Heti hiljeni. Mikä kanalintu täällä oikein joikaa? Nyt sä, mä otan jostakin. Enkä, et sä halua. On se komea karhu. Ota. Kun karhu määrää, niin kuunnellaan. Tosiaan täällä Searit-Knivan telttailualueelta lähettiin. Nyt pitäisi päästä Lemmenjoen toiselle puolelle. Joen ylityspaikka. Jähjä meillä on tosiaan täällä pääkipparina. Mitäs nyt tapahtuu, Jähjä? No niin, matruusi, hypätkää kyytiin. No niin. Läs vaan rinkat pelää. Oi, tässä tulee oikein suojeltu olo, kun on tämmönen merikapteeni täällä. No niin, lähikuvaa. Allahu Akbar, nyt on iso hirvi. Subhanallah. Sonni vai? Voi vitsää tohon noin. On se aika iso. Onks vaarassa pysyä auto? Mä oon Varos se koukkaa vielä tuolta kulmaa. Kylläkin kovaa niinku juoksee. Kato, nyt se on laukkaa. Kauheet vauhti. Aika kovea. Vitsit. Tääkin oli Kato, kyllä. se on poro. Toi aitahan menee tossa, niin ei se pääse mihinkään. No nyt aja ohi, ettei se enää koukkaa sieltä. No ei tässä mitään riskiä, kun sitä No mutta anna, ettei sen turhaa pelkästään. on toi komea eläin. Vitsit. Pysäytetäänkö? Ei. Me vaan. Se voi juosta just kohta sun. Lähde, voi kannattaa sä mennä. Anna vaan. Anna mennä. Voit chargea meitä kohta. Trallalalalalala. Lallalalalalala. Trallalalalalala. Lemmenjoella ollaan.